No niin, hyvää iltaa, hyvät katsojat. Täällä käynnistymässä on SDP:n ministerien kyselytunti ja meillä ensimmäisenä ministerinä on paikalla kunta- ja omistajaohjausministeri Sirpa Paatero. Tervetuloa. Tervetuloa ja mukava olla tämmöisessä uudenlaisessa järjestelyssä. Ja tosiaan olemme käynnistymässä nyt näitä ministereiden kyselytuntisarjaa ja tosiaan Sirpa nyt ensimmäisenä sitten paikalla ja minä olen Joona Räsänen, SDP-poliittisen valmistelun päällikkö ja hostaan tässä nyt tätä iltaa. Kysymykset Sirpallehan me pyydettiin etukäteen tuolla SDP:n kansalaispaneeli-sovelluksessa, jonka jokainen älypuhelimen käyttäjä löytää tuolta älypuhelimen sovelluskaupasta tai sitten osoitteesta sdp.kansalaispaneeli.fi. Ja aika lailla kysymyksiä tuli paljon ja Sirpa varmaan arvaa, että mihin aihealueisiin tällä kertaa kysymykset liittyy. Mutta jos me lähdetään ihan ensiksi liikkeelle sillä, että sä oot Sirpa nyt semmoisen puolisen vuotta toiminut tässä Rinteen hallituksessa ministerinä ja sulla on ministerikokemusta myös aikaisemmalta ajalta tuolta Stubin hallituksesta, niin jos kerrot ihan katsojille, että minkälaista on toimiminen ministerinä Antti Rinteen hallituksessa? No, tässä on tietenkin iso ero siihen edelliseen, erityisesti siitä, että nyt demarit on pääministeripuolue. Ja me ollaan itse pystytty määrittämään sitä ohjelmaa ihan eri tavalla, että tehty hyvää työtä puolueen puolella koko kevät siinä eduskuntavaaleihin ja sitten hallitusohjelman valmisteluun. Ja sitten saatiin kirjoitettua aika pitkälti meidän tahto myöskin sinne hallitusohjelmaan. Silloin kun oltiin Stubin hallituksessa, niin sehän oli silloin Kataisen hallituksen aikana tekemä ohjelma, jota sitten vaan niin kuin vähän tuunattiin ja sitten siirryttiin niin kuin tähän moodiin. Ja sen takia nyt on tietysti mahdollisuus tehdä huomattavasti enemmän demaripolitiikkaa kuin silloin Stubin johdossa. Tässä itse asiassa aika monessa kysymyksessä, mitä tuolta kansalaispaneelin kautta tuli, niin kysyttiin ihan näitä niin kuin käytännön asioista, että jokainen arvaa, että ministerin työ on kohtuullisen kiireistä ja 24-7 joutuu olemaan niin kuin valmiudessa, että miten koet, että onko tänä päivänä niin kuin vaatimukset myös tähän niin kuin ministereiden työhön jotenkin kasvaneet valtavasti, että kun te joudutte olemaan niin kuin koko ajan tietyllä tapaa suuren yleisö käytettävissä? No, mulla ei ole siitä kovin pitkän aikaa kokemusta siitä edelliseltä kaudelta, mutta on, kun ajattelen sekä kansanedustajan työtä että nyt ministerin työtä, niin kyllähän tässä sillä on varmaan niin kuin median ja erityisesti sosiaalisen median niin kuin lisääntymisen kautta tullut niiden normaali arkipäiväisten kokousten ja sitten niiden kansalaistapaamisten lisäksi niin kuin pari uutta ulottuvuutta. Ja se on tuonut tähän työhön kyllä aika paljon lisää semmoista niin kuin 24/7 mallia. Mites sitten, kun yleensä sanotaan, että raskaat työt vaatii raskaat huvit, niin oli kysymys tullut myös siitä, että miten sä rentoudut? No, kyllä varmaan paras keino on päästä kotiin, koska mähän asun siis 5 päivää viikosta täällä ja sitten viikonloppuisin siellä Kotkassa kotona. Ja monesti viikonloppuisinkin olen kuitenkin sitten milloin puoluevaltuustossa tai piirikokouksessa muualla. Että niin kuin läheisten luona oleminen on niin kuin se ykkösjuttu. Mutta sitten mä täällä myöskin, mutta niin kuin Helsingin päässä sekä Kotkassa, niin yritän päästä kuitenkin vähän liikkumaan. Että Töölönlahden ympäristöllä taapertelen sitten aina silloin tällöin. Ja se auttaa sekä niin kuin fyysisesti, mutta joskus tuntuu, että se auttaa enemmän henkisesti, että saa vähän happea, ajatukset rauhoittuu ja sillä jaksaa paremmin. No nyt todella, jos nyt sitten lähdetään näitä aiheita käymään läpi, niin ei varmaan todella yllätys, että tänään tullaan puhumaan niin kunnista, kuntataloudesta, kuin sitten myös näistä omistajaohjauksen kiemuroista, joita tässä nyt jokainen meistä saa sitten mediasta joka päivä hieman lueskella, että mitä kaikkea uutta tapahtuu. Ja oikeastaan se ensimmäinen kysymys on, että kun monihan näistä asioista niin kuntatalouden puolella tai mietitään vaikkapa tätä postia tai sitten kun alkusyksystä puhuttiin paljon veikkauksesta, että kun mikään näistä asioista ei ole ehkä ihan sellainen, että se olisi tässä puolessa vuodessa nyt juurikaan muuttunut, vaan nämä enemmän on tullut niin kuin pyytämättä ja yllättäen sitten sun syliin, niin mitä se tietyllä tapaa tuntuu, että nyt sitten joudut olemaan siivoamassa tietyllä tapaa ehkä sellaista sotkua, mikä on niin kuin aikaisemmin jo sitten saatettu alulle?
Joo, kyllä tässä tuo analyysi oli aika hyvä. Et mun mielestä yksi toimittaja kysyi multa tässä syksyn loppupuolella, että miten kukaan ei silloin keväällä puhunut kuntatalouden kriisistä, että onko se nyt uusi asia? Ja sitten kaikki kuntapäättäjät kyllä siellä ympäri Suomea kyllä tietää, että tämä ei ole ihan nyt uusi asia. Että tätä niin kuin alamäkeä kuntien niin kuin taloustilanteessa haastata niihin kaikkiin investointipaineisiin, lisääntymään palvelutarpeeseen, vähenemään väestöä ynnä muuta, niin kyllähän ne on ollut pitkän aikaa nähtävissä. Ja nyt tähän ylimääräisenä kierroksena ehkä tähän osuuteen mennä varmaan tarkemmin, niin tuli sitten vielä nämä tulorekisteri- ja ansiotuloverotusmuutokset, jotka vielä niin kuin väliaikaisesti myöskin niin kuin heikentää tätä taloutta kuntien osalta. Näiden yhtiöiden osalta sanoin, että tuossa kesäkuussa, kun menin omistajaohjausyksikköön, niin joidenkin yhtiöiden osalta tuli semmoinen olo, että mä palasin niin kuin tasan siihen samaan tilanteeseen, josta lähdettiin silloin edellisen, kun oltiin hallituksessa sen kauden lopulla. Että niin kuin mitään ei ole tapahtunut. Ja joidenkin osalta itse asiassa muun muassa posti näistä, niin siellä on mennyt huonompaan suuntaan, koska siellä on esimerkiksi avattu postin markkinoita tässähän Sipilän hallituksen aikana aika roimasti. Jotenka sen, niin kuin sen tilanteen hoitaminen on vielä vaikeampaa. Mutta että sitä iso linjaa, mitä esimerkiksi valtio haluaa postilta, niin sille ei, sitä ajattelua ei oltu viety eteenpäin. Oli suunniteltu mennä pörssiin, ei oltukaan menty pörssiin, ja nyt sitten ollaan tässä tilanteessa. Et totta, ja että nämä postin vähenevä ja näiden niin kuin isojen kysymysten ratkaiseminen on yhä edelleen meillä nyt edessä. No jos me ihan ensimmäisenä mennään tähän postiin, kun tämä nyt on kaikkien huulilla, että mitä tässä tapahtuu ja varmaan kaikki toivotaan, että ratkaisu syntyy ja tietyllä tapaa rauha palaa tällekin saralle, niin osaatko sanoa, että koska tähän joku ratkaisu saadaan? No kyllä mä oon tänään taas ollut hyvin toiveikas, koska näitä julkisestikin viestejä sieltä, että koko päivän on kuitenkin ollut neuvottelut meneillään ja aina välillä ne jotenkin ne viestit on positiivisempia ja välillä ne on silleen, että menee jopa huomisaamuun ja sen takia niin kuin tunti tunnilta. Mutta tämä ei ole eka kohta. Et meillä oli viikonloppuna myöskin semmoinen olo, että me tunti tunnilta odotin, että hyväksyykö ne kaikki neljä osapuolta sen nelikon tekemän esityksen ja tunti tunnilta on niin kuin odotettu useamman kerran näitä ratkaisuja. Että kyllähän tässä niin kun tiukoilla mennään ja kun katsoo tätä työmarkkinakenttää muuten, niin näiden niin kun, lakkovaroitusten antaminen ihan perusteellisten niin kun syiden vuoksi niin on nyt tullut aika monelta alalta. Että kyllä siellä aika kovaa näköjään mennään niin kun kaikilla aloilla näiden kanssa. Tässä itse asiassa kansalaispaneelin kautta tuli myös useampi kysymys siihen liittyen, että kun samalla Sirpa toimit ministerinä, niin olet myös SDP-puoluevaltuuston puheenjohtaja ja totta kai tämmöisessä tilanteessa kysytään monesti aina myös sitä puolueen linjaa, mikä on liittyy siihen, että ollaanko valmiita hyväksymään näiden ihmisten sitten siirtäminen vähän niin kuin halvemman työehtosopimuksen piiriin, niin ehkä on syystä tässä katsojille teroittaa, että eikö se puolueen linja ole, että tämmöistä siirtoa ei tulla hyväksymään. Joo, kyllä se puolueen linja, jota on tietenkin koko ajan myöskin sinne postille päin kerrottu, on, että ihmisten palkoista pitää huolta. Ja ei voi olla niin, että ihmiset ei niin kuin omilla palkoillaan tulisi toimeen, ja sehän on ollut lähtökohta. Jonka takia sitten posti on tehnyt tätä liikkumista siihen suuntaan, että on luvattu niiden ihmisten palkkoja turvata pidemmälle. Mutta yhä edelleen se hyvä keskustelu on käytävä siitä, että miten näissä kaikissa muissakin yhtiöissä, ei vaan postissa, sitten työntekijöiden asemasta pidetään huolta. Ja siinä on kyllä meillä arvopohjainen tehtävä. Tässä posti-keississähän monesti tulee vähän semmoinen olo, että tätä informaatiota on ihan valtavasti ja myös ehkä hieman eri suuntaista informaatiota eri tahoilta, että kun jokainen varmaan kun on tätä keskustelua seurannut niin median välityksellä kuin sitten vaikkapa sosiaalisesta mediasta, niin on varmasti vähän kysynyt itseltä, että mistä nyt tässä oikeasti on niin kuin kyse. Ja eri tahoilla erilaisia näkemyksiä, työnantajapuoli
ilmoittaa ja posti ilmoittaa monesti, että tällä nyt vaan niin kuin turvataan postin toimintaa ja siirretään siihen työehtosopimukseen, missä nyt kaikki muutkin kilpailijat on, ja taas palkansaajapuolelta tulee se informaatio, että itse asiassa posti tällä nyt haluaa polkea palkkoja, koska kilpailijat toimii itse asiassa kalliimpien työehtosopimusten piirissä, jos näin voi niin kuin sanoa, niin kun sä seuraat tätä keskustelua niin kuin omistajan roolissa, niin miltä tämä tämmöinen niin kuin informaation niin kuin sekamelska näyttää, että tässä ei niin kuin tahdo olla ihan niin kuin yhteistä tietoa kaikilla, että mikä tämä tilanne on? Joo, tässä on varmaan niin kuin osa pitää suodattaa tämän työehtosopimusneuvottelujen varmaan niin kuin hektisen tilanteen osalta, että aina työehtosopimusneuvotteluihin myöskin kuuluu se, että tulee molemmilta puolilta eri näkemyksiä. Mutta onhan se totta, että tässä on ollut tämmöistä hämmentävää keskustelua, ja olen kuullut sekä postin näkökulmia jo kesällä tästä niin kuin postin kokonaistilanteesta, että kirjeiden määrä on puolittunut 10 vuodessa, vauhti jatkuu ja jollain pitäisi selvitä. Ja se on postin hallituksen tehtävä, kun se on osakeyhtiön niin pysyä plussan puolella. Osinkojen määrästä ollaan oltu koko ajan sitä mieltä, että niitähän joka tapauksessa omistaja voi päättää vuosittain erikseen. Ja sitten tämä työntekijöiden näkökulma, että postilta on vähennetty tai jouduttu vähentämään työntekijöitä viime vuosina tosi paljon, mikä on ollut todella rankkaa. Että YT-neuvotteluja on tänäkin vuonna käyty jo useammat. Ja kun se kirjepostin määrä vähenee, niin oletettavasti tämä niin kuin voi olla, että joka tapauksessa jatkuu. Ja sitten siihen samaan aikaan sitten se, että mikä se on se ratkaisukeino. Että onko se niin että meillä on vähemmän työntekijöitä todennäköisesti, mutta se, että ihmiset kuitenkin siellä palkallaan tulisi toimeen. Ja tämä on tietenkin se lähtökohta. Ja näiden kaikkien viestien niin kuin keskellä sitten työmarkkinaosapuolet yrittää ja tänään tekevät sitä omaa sopimustaan ja toivottavasti pääsee hyvään ratkaisuun. Tosiaan kaikki varmaan toivotaan, että tästä akuutista tilanteesta päästään nyt vihdoin eteenpäin, ja myös sitä kautta sitten nämä tukilakkojen ja muiden toimenpiteet poistuvat, mutta sehän ei tietyllä tapaa, tämä työehtosopimuskysymys ei vielä ratkaise tätä niin kuin pitkää kaarta, mikä se postin tulevaisuus on, ja tässähän alkusyksystä silloin nimitettiin tämä valtiosihteereiden työryhmä nyt sitten pohtimaan, että mikä on tietyllä tapaa posti nyt sitten muuttuvassa maailmassa ja mitä tulevaisuudessa tapahtuu, ja olet vähän itsekin sitä spekuloinut, että mikä se malli voisi olla, että jaetaanko sitten mahdollisesti postia useampaan osaan, jotka hoitaa sitten eri tehtäviä näin, ja millä aikataululla tässä olisi tarkoitus näitä selvityksiä sitten saada ja sitten sen pohjalta, että koska oltaisiin valmiita tekemään päätöksiä. Tässä valtiosihteereiden työryhmä työskentelee tuohon alkuvuoteen, jonka jälkeen sitten me nähdään, että minkälaisia esityksiä siellä on niin kuin pöydässä. Tällä hetkellä siellä on vaihe, että ne kuulee eri tahoja, jotka on vaikuttamassa nykyiseen postiin tai on jotenkin niin kuin tässä mukana, koska samalla meidän pitää arvioida niin kuin niin sanottu postilaki, eli se laki, joka turvaa sen jokaisen kotiin tulevan postin määrän, että se sinne tulee, eli niin sanottu yleispalveluvelvoite. Ja tätä arviota tehdään siis alkuvuoteen, jonka jälkeen sieltä sit tulee niitä esityksiä, että mitkä tulee poliittiseen käsittelyyn. Eli sitten hallituspuolueiden niin kun näkemykset käydään läpi. Ehkä vähän samalla tavalla kuin jotkut varmaan muistaa alkusyksystä, oli nämä yritystuet. Että valtiosihteerit teki oman esityksen, ja sitten niin kun sieltä seulottiin se, mikä nyt tehtiin, se 100 miljoonan euron miinus. Ja sitten sen jälkeen sinne jäi vielä semmoista materiaalia, mitä voi käyttää muuten. Niin mä ajattelen, että tässä on vähän sama logiikka. Että sieltä tulee varmaan useita eri esityksiä, joista sitten me poliittisesti katsotaan, mitkä on realistisia ja mikä on se meidän tahtotila. Tässähän tähän postikeskusteluun ehkä vähän lisävettä myllyyn toi eilen, kun Yleisradio ajoi ulos tämä moto-ohjelma, jossa käytiin perusteellisesti läpi tätä postin tietyllä tapaa lähihistoriaa, että minkälaisilla valinnoilla tai minkälaisia valintoja sitten yhtiössä on tehty ja miten se on sitten vaikuttanut yhtiön pärjäämiseen. Monesti kuulee, että syy siihen, että menee huonosti, niin vedotaan aina tähän kirjepostin määrän vähentämiseen. Ja harvemmin sitten ehkä tullaan miettineeksi sitä, että varmaan myös näillä liiketoiminnallisilla
operaatioilla niin Venäjällä kuin sitten tällä logistiikkapalveluiden puolella on ollut varmaan vaikutusta myös siihen postin tuloskuntoon niin sanotusti, että kuinka hyvin se pystyy pärjäämään, niin kun tätä keskustelua nyt sitten vertaa siihen, että kun valtiosihteeri pohtii tätä postin tulevaisuutta, niin käydäänkö mahdollisesti myös tätä vähän läpi siitä näkökulmasta, että mitkä on todella niitä aloja, joilla postiyhtiö toimii ja mitkä taas sitten sellaisia aloja, mitkä jätetään ehkä muille toimijoille? Joo, ja tämähän on yksi niistä kysymyksistä, mistä itse asiassa pääministerikin on visioinut sitä, ja kyllä sille on niin kuin varmaan monenlaisiakin versioita, että miten näitä yhteiskunnan julkisia toimintoja voitaisiin yhdistää. Et onko niin, että siellä niin kun meillä on Kelaa ja meillä on kuntia ja palveluita ja muita, että olisiko semmoinen niin kun järkevää, että meillä olisi joku niin kun yhteinen palveluketju näissä, ettei kaikki toimisi erikseen. Ja se on mun mielestä niin kun yksi tämä versio, mistä siellä keskustellaan. Ja sitten kun tehdään semmoinen linja, niin sitten sen mukaan mennään. Mutta en nyt ala etukäteen kertomaan tai visioimaan, että mitä kaikkea se voisi olla, mutta tämä ihan varmaan siellä on pöytällä. Ja kun tähän liittyy oikeastaan kansalaispaneelin kautta, kun todella näitä yleisökysymyksiä tuli, niin aika moni kysyy myös sitä, että miksei sitten vaan tämä kirjepostipalvelu ole vaikka joku valtion virasto, joka nyt sitten vaan hoitaa nämä kirjeiden lähetykset ja tuota kuljettamisen perille, niin jos avaat vähän sitä, että mitä se tarkoittaisi niin kuin käytännössä, että jos näin tehtäisiin, että se varmaan sitten tarkoittaisi sitä, että valtion budjetista pitäisi osa euroista sitten kanavoida tähän toimintaan ja niin edelleen, että mikä se vaikuttavuus olisi. Joo, tuossa Ruotsi ja Tanska on tehnyt tämmöisen järjestelyn, jossa tämä yleispalveluvelvoite turvataan sitten valtion toimintana, ja siellä se maksaa jotenkin satoja miljoonia. Ja tämä on se versio, mitä se olisi myöskin varmaan Suomessa. Ja sen takia on nyt tällä hetkellä vielä ollut se linja, että sillä muulla toiminnalla pystytään tämä turvaamaan. Etenkin niille alueille, joissa sitä postia kulkee niin kuin vähän, joka on tietysti ne ongelmaiset. Meillähän on tässä viime kaudella, kun äsken sanoin, että on avattu sitä postilakin kautta tätä markkinaa, niin kyllähän meillä varmaan täällä kirjeidenkin puolelle tulisi enemmänkin markkinaa niille tiheästi asutuille alueille, mutta tuskinpa sinne harvaan asutulle alueelle. Ja se on kuitenkin meidän tavoitteena, että kaikkialla Suomessa pitää sitä niin kuin postia saada jaettua niin, että se tasa kansalaisille pysyy. Ja tämä on niin kuin myöskin tämä iso kysymys. Niin kuin tässä huomataan, niin tämä omistajaohjauksen salkku, mikä nyt näyttää olevan joka hallituksessa vähän sellainen, ettei kukaan oikein sitä niin kuin tahdo ottaa, ja nyt kun olet sitten jo toistamiseen sitä hoitamassa, niin täytyy vaan hattua nostaa, että näiden kaikkien asioiden ympärillä jaksat painaa. No oikeastaan sitten, kun ennen kuin mennään tuohon laajemmin tuonne kuntatalouden puolelle, niin oli myös tullut kysymyksiä liittyen vähän toiseen valtioyhtiöön, että niin kuin todella tuossa alussa sanoin, niin syksyllä oli myös paljon keskustelua tästä rahapelimonopolista ja Veikkauksesta. Ja siinä sitten kysymys kuului, että miksi on näyttänyt siltä, että hallitus ei ole ollut nyt kovin aktiivinen sitten näissä pelihaittojen vähentämisessä, millä kuitenkin sitten perustellaan monesti tätä monopolin olemassaoloa. Me ollaan tähän mennessä sen, mitä entinen Veikkaus ja RAY ja ne muut on toiminut siis yli 70 vuotta. Ja on ajateltu, että ja tiedossa on aika paljon tutkittuakin tietoa ymmärtääkseni siitä, että kun meillä on monopolijärjestelmä, niin se on paras keino näiden haittojen niin kuin välttämiseksi tai vähentämiseksi tai ainakin niiden hallinnassa pitämiseksi. Ja se on niin kuin ensimmäinen näkökulma. Et jos me leväytetään tämä niinku koko suomalainen yhteiskunta kaikille markkinoille, kenen tahansa tulla järjestämään tänne minkä tahansa sellaisia pelejä, niin se on aika villi maailma. Ja sen takia tämä ajatus, että tämä yksinoikeusjärjestelmä, eli monopoli, on se, mikä turvaa. Ja nyt tässä on käynyt niin, että kun 3 vuotta sitten perustettiin uusi Veikkaus, eli johon liitettiin sitten se Veikkaus, se raha-automaattiyhdistys ja sitten hevospelit. Ja siinä kohtaa sovittiin, että arpajaislaki, joka sitten säätelee sitä, miten Veikkaus voi toimia, mainostaa, miten Veikkaus voi kehittää uusia pelejä ynnä muuta, että se saadaan nopeasti
jotta ne pelisäännöt saadaan kuntoon. Ja tätä nyt odotettiin edelliseltä hallitukselta 3 vuotta. Ja sitä nyt tehdään toivottavasti ja todennäköisesti tosi pikaisesti valmiiksi, koska sillä pystytään myöskin näitä haittoja ehkäisemään. Sitten toinen näkökulma siihen se, että minkä takia myöskin se monopoli nykyisessäkin maailmassa katsotaan, että se olisi parempi näiden haittojen niin kuin vähentämisen tai hillinnän osalta, on se, että kun kaikki ne veikkaajat tai veikkauksen niin kuin asiakkaat kirjautuu sinne järjestelmään, jota ei ulkomaisilla ole, ja ne joutuu siinä samassa laittamaan itselleen pelirajat. Ja tämä on niin kuin se yksi keino, millä niin kuin ihmiset voi hillitä itse omaa pelaamista. Mutta siellä on monta asiaa, mitä pitää vielä tehdä. Ja viime keväältähän tämä lakiuudistus, jossa sitten päätettiin, että myöskin peliautomaatit, ne jotka on siellä huoltoasemilla, marketeissa ja kahviloissa, niin niihin tulee myöskin tämä tunnistettavana pelaaminen. Jotenka siinä pitää olla sulla sitten itselle omat pelirajat. Tähän veikkauskeskusteluhan liittyy pitkälti tämä, että on oltu huolissaan siitä, että kuinka paljon Veikkaus vaikka mainostaa pelejään, että syntyykö siitä sitten kiusaus ihmisille ehkä hieman pelata enemmän kuin sitten kukkarossa olisi varoja, mutta tässä eräs kysymys liittyy siihen, että miksi tässä kukaan ei ole huolissaan näiden ulkomaisten peliyhtiöiden mainostamisesta, että kun omaakin sähköpostia katsoo, niin kyllä sinne pääsääntöisesti viikoittain roskapostiin ne tulee jonkun ulkomaisen pelisivuston joku mainos. Että yhtä lailla, että on varmaan niin kuin tärkeää miettiä tässä asiassa myös sitä, että millä tavalla sitten suitsitaan niiden toimijoiden mainostamista, joilla periaatteessa ei ole edes lupaa toimia Suomessa. Joo, tämä on hyvä kysymys, mutta tuohon vielä, kun katsoo sitä Veikkauksen euromääräistä niin kuin mainostusbudjettia, niin se on kuitenkin nyt paljon pienempi kuin silloin, kun se oli nämä 3 yhtiötä. Eli sillaiset on vedetty alaspäin. Tämä mainoskeskustelu varmaan alkoi tuosta kesällä, jolloin oli ne huonot, todella semmoiset mainokset, mitkä Veikkaus itsekin sitten saman tien veti pois. Mutta tähän ulkomaille pelaamiseen on olemassa mahdollisuus tehdä rajoituksia esimerkiksi rahansiirtoja rajoittamaan tai rahansiirtoja estämällä. Ja sitten tähän mainostamiseen, niin vaikka se joku aina sanoo, tai siis siitä keskustellaan, että voidaanko sillä estää kaikki? No, ei meillä varmaan ole täysin nollatoleranssia lainsäädännössä mihinkään, mutta siitä huolimatta niin se voisi olla semmoinen tiukempi linja siihen, että nämä ulkomaiset peliyhtiöt ei voisi täällä Suomessa mainostaa. Itse asiassa monihan ei taida sitä tietääkään, että tällä hetkellä vaikka Suomessa toimitaan tai toimii rahapelimonopoli, niin pelaajan näkökulmastahan tämä on melkein vapaan järjestelmä, mitä missään päin maailmaa on, että voi jokainen voi halutessaan tällä hetkellä vielä kuitenkin pelata niillä sivustoilla juuri kuin itse haluaa, eikä ole mitään estoja. Ja eikö ole niin, että jos Suomessa mentäisiin sitten vaikkapa tähän lisenssijärjestelmään, mihin jotkut ovat esittäneet, niin sehän tarkoittaa se sitä, että silloinhan joka tapauksessa tulisivat nämä niin kutsutut blokeeraukset, eli estettäisiin liikenne tietyille sivustoille, tai vähintään tulisi rahansiirtoestot ja niin edelleen, että eikö se ole siellä lisenssijärjestelmän taustalla, että sitten mentäisiin myös näihin rajoitustoimenpiteisiin? Niin, varmaan senkin voi tehdä monella tavalla, mutta kyllä varmaan monet maat, jotka on nyt tehnyt tätä rahansiirtojen estoa ja muuta semmoista, niin on tehnyt ne varmaan niistä samoista syistä, kun Suomi tässä kohtaa miettii. Että muualla niitä on jo käytössä ja meillä niitä mietitään. Mutta jos me ajatellaan, että ihmiset pelaisi niin, että ne voisivat enemmän sitä itse säädellä, ja me ajatellaan niin, että jos nyt joku pelaa, niin ne rahat jää mieluummin Suomeen, eikä mene sinne jonnekin Maltalle tai muualle, niin sen takia tämä on niin kuin tärkeää pitää tämä monopolijärjestelmä olemassa. No jos me tässä vaiheessa sitten mentäisi tuohon iso asiaa kuntatalouteen ja kuntien, totta kai saat sanoa. Ihan vaan kaikille varmaan tiedättekin monet, mutta kun tässä on nyt nämä muutama yhtiö aina kerrallaan jotenkin julkisuudessa, niin pitää muistaa, että valtiolla on 66 yhtiötä, joista siis noin puolet, reilu puolet on siellä omistajaohjauksen
niin kuin tontilla ja muut on muissa ministeriöissä. Ja sen takia, niin kuin, ettei aina hämäänny sille, että näillä olisi joku helppo standardi, koska meillä on niin kuin hyvin erityyppisiä yhtiöitä. Mä käytän aina esimerkkiä, että jos meillä toisessa päässä niin kuin koko luokkaan Fortum pörssiyhtiö, ja sitten meillä on tämmöisiä niin kuin rahapaja, joka painaa niitä juhlavuosimitalleja ja kaikkia siltä väliltä. Että niin kuin kirjo on aikamoinen ja sen takia tässä niin kuin siellä työtä riittää ja sen takia myöskin toisaalta demarit sen tontin halus, koska me ajatellaan, että siellä voi tehdä myöskin elinkeinopolitiikkaa. Plus sen lisäksi lisätä tätä vastuullisuutta, jota nyt ollaan lisäämässä, niin ympäristövastuun, verojalanjäljen ja kaikkien muiden osalta. No ehkä vielä hyvä ottaa tähän omistajaohjaukseen sen verran kiinni, että kun hallituksellahan on valmistelussa ollut tämä omistajaohjauksen periaatepäätös siitä, että minkälaista toimintaa todella halutaan, että valtioyhtiöt sitten harjoittaa ja toisaalta, että miten valtio sitten omistamissaan yhtiössä edellyttää, että erilaiset asiat menee eteenpäin, olisi sitten vaikka verojalanjäljestä kysymys tai monista muista näistä asioista, niin millä aikataululla tämä päätös on nyt sitten syntymässä? No tällä hetkellä se on semmoisessa versiossa, että me ollaan omassa ministeriryhmässä sitä käyty läpi. Ja nyt se on muiden puolueiden kanssa niin, että sitä on niin kuin eri puolueiden puolelta juuri nyt käydään läpi. Jos kaikki menee hyvin, niin ihan muutaman viikon sisällä meillä on siitä päätös. Ja se on sillä lailla tosi tärkeä paperi, koska se linjaa koko omistajapolitiikan seuraavalle niin kuin loppukaudelle, eli lähes 4 vuodelle, ennen kuin seuraava omistajapoliittinen periaatepäätös tulee. Ja se sisältää tosi paljon ihan tähän niin kuin yhtiöittäin asioita. Kaikki yhtiöt lukee siellä, miten me niitä omistetaan, kuinka paljon me niistä omistetaan. Siellä lukee sitten, miten kaikkia tätä ohjataan, mikä on tämä päätöksentekojärjestelmä. Siellä lukee palkkioista, siellä lukee nämä perusteet, minkä takia valtiolla on tärkeää olla omistajuutta, että me päästään niin kuin tähän rakentamaan kasvua. Me halutaan pitkäjänteistä omistajuutta, valtiolle hyötyä, rahaa. Me halutaan toimintoja, jotka tuottaa meille niitä julkisia palveluita ja monta muuta hyötyä. Ja tämä kaikki on yritetty tiivistää niihin muutama sivu. Ja eikö ole niin, että tämmöistä periaatepäätöstä ei edellisellä kaudella 4 vuodessa saatu tehtyä? No se tehtiin, mutta se ei tullut tämmöisellä aikataululla, että se siinä meni toista vuotta. Näin, että tässäkin vähän tahti on muuttunut. No tähän itse asiassa ehkä on hyvä ottaa vielä eräs etukäteen tullut kysymys, jonka unohdin, kun näistä valtioyhtiöistä aina puhutaan, niin väistämättä kansalaiskeskustelussa puhutaan myös näiden valtioyhtiöiden palkitsemisesta. Ja kun tätä periaatepäätöstä nyt ollaan tekemässä, niin kysymys kuuluu, että ollaanko siellä nyt suitsimassa näitä valtioyhtiöissä maksettuja palkkioita? Me ollaan kirjoitettu sinne varmaan useampaa kohtaa tämmöinen kohtuullisuussana, mutta niin kuin äsken kuvasin, niin se kohtuullisuus siinä pienessä yhtiössä ja sitten toisaalta niissä isossa pörssiyhtiöissä ei ole sama. Ja sen takia sinne ei voi tehdä mitään euromääräistä eikä kategorista. Mutta sinne tehdään pelisääntöjä myöskin siihen, että miten nämä tällaiset palkan lisäksi tulevat palkitsemisjärjestelmät rakennetaan. Niin niiden kautta päästään myöskin niihin kiinni näihin palkitsemisiin. Näin, ehkä tämä tästä omistajaohjaukseen liittyvistä asioista ja seuraavaksi sitten siirrytäänkin kuntien arkeen. Ja tämäkin on vähän sellainen asia, että tullut varmaan pyytämättä yllättäen kaatuu vähän syliin, että jos mietitään kuntatalouden tilannetta, joka tiedettiin jo kyllä, että keväällä on kohtuullisen haastavassa tilanteessa ja haasteethan on oikeastaan vaan kasvanut tässä, mitä pidemmälle syksyä ollaan menty ja aika lailla varmaan kauhulla odotellaan, että minkälaisia tilinpäätöksiä nyt sitten tältä vuodelta ensi keväänä kunnat ovat käsittelemässä ja tähän todella paljon kysymyksiä tuli ja ehkä voidaan lähteä sillä liikkeelle, että miltä tämä nyt sitten kuntien tulevaisuus näyttää kuntaministerin silmin? No kyllä tämä, kun katsoo tämän syksyn kuntien päätöksiä, siitäkin huolimatta, että me tiedetään, että kaikki kuntapäättäjät viimeiseen asti välttää veronkorotuksen, niin siitä huolimatta muistaakseni niitä oli 53 niitä kuntia, jotka korottaa veroja. Ja kun meillä on näitä kriteereitä siihen, että mitenkä niin kuin kuntien kriisikuntakriteerit, joita on siis useita, mutta yksi niistä on niin kuin 21% kuntavero,
niin niitä kuntia on nyt kohta jo 200. Eli aika lailla ollaan menty kyllä yli niiden kipurajojen. Ja sen takia niin kun tämä iso kysymys on, että miten me ajatellaan, että kunnat tulevaisuudessa toimii. Tälle puolueen näkökulmasta me ollaan oltu aina sitä mieltä, jolla on yhä edelleenkin, että kunta on semmoinen yksikkö, joka huolehtii niistä kansalaisten lähellä olevista, perustavaa laatuisista olevista palveluista ja pääasiassa verotuloilla. Ja nyt sitten meillä on näitä alueita ja kuntia, joissa ne verotulojen määrä vähenee siitä syystä, että siellä on ikääntyvää väestöä tai sieltä muutetaan pois. Ja sen takia niin kun se haaste siellä lisääntyy. Ja tähän oikeastaan liittyen, niin tämä tilannehän vähän näyttää siltä, että kunnat eivät oikein sillä, niillä euroilla, joita tällä hetkellä on niin kuin näköpiirissä, niin kykene edes tulevaisuudessa näitä lakisääteisiä palveluita ainakaan enää niin hyvin järjestämään ja tuottamaan kuin mitä tähän asti. Ja paljon kysymyksiä tuli sitten siihen liittyen, että mitkä on niin kuin ne, nyt ne valtion toimenpiteet, joilla tässä kuntien tilannetta ollaan helpottamassa. Joo, sillä lailla tämä oli kyllä nähtävissä tuossa meillä viime kevään hallitusohjelmaneuvotteluissa ja sen takia on päätetty, että sinne 1,1 miljardia tulee enemmän rahaa ensi vuodelle kuin tälle vuodelle. Siitä osa jo, 237 miljoonia, päätettiin jakaa tälle vuodelle. Mutta joka tapauksessa, eli palautetaan niitä rahoja, mitä kunnille olisi pitänyt jo kuulua, mitkä sieltä leikattiin. Eli sieltä on tehty ihan valtionosuusleikkauksia viime kaudella. Siellä on ollut indeksijäädytyksiä. Siellä on ollut sitten näihin kikyihin liittyviä leikkauksia ynnä muuta. Ja sen takia tärkeää, että sinne saadaan nämä palautuksena takaisin. Ja sitten sen lisäksi vielä yli 300 miljoonaa ylimääräistä rahaa tai lisää rahaa. Eli Rinteen hallitus helpottaa kuntien tilannetta nyt tässä oikeastaan voisi sanoa aika lailla historiallisessa haasteen edessä, että miten tästä nyt sitten mennään niin kuin eteenpäin. Kyllä joo, se on merkittävä summa, mutta siitä huolimatta tuntuu, että kun tämä jakautuu yli 300 kunnalle, niin eihän se kuntakohtaisesti sitten varmaan niin hirvettävästi helpota siellä. Mutta joka tapauksessa mennään ihan eri suuntaan kuin tämän vuoden budjettia tehtäessä, eli 2019, mikä kuntien valtionosuudet oli, niin nyt saadaan kuitenkin plussaa sinne huomattavasti. Tässähän on kuntatalouden osalta pitkään puhuttu näistä isoista muutoshaasteista, jonka puristuksessa kunnat on toisaalta meillä väestömäärä eri alueilla kehittyy aika lailla eri tahtia. Tietyillä alueilla on vielä muuttovoittoa ja aika monella sitten muuttotappiota. Nyt kun vielä näitä syntyvyystilastoja katsotaan, niin me nähdään, että sitten kun mennään 30-luvulle, 40-luvulle, niin aika lailla surullisen näköistä alkaa olemaan tuo tulevaisuus ja sitten oikeastaan näiden jo pitkään jatkuneiden muutospaineiden niin kuin lisäksi tuli sitten tänä vuonna nämä verojärjestelmän niin kuin rytmihäiriöt. Ja tästä on moni kysymys tullut sen suhteen, että kun tässä tämä tulorekisterin käyttöotto selittää jonkun osan, niin sitten on valtioltakin monta kertaa informoitu, että suurempi kysymys on itse asiassa tämä verokorttiuudistus, jolla vuoden alusta jokaiselle meillä on sitten ollut käytössä vain yksi vuosituloraja ja sillä on menty ja se on sitten johtanut tähän niin kuin rytmihäiriöön, niin oliko niin, että aikoinaan kun tätä oltiin viemässä päätöksentekoon, niin vaikutusarvioinneissa todettiin, että tällä luultavasti ei tule olemaan mitään suurempia vaikutuksia? Joo, me tarkistettiin tätä, kun rupesi epäilyttää, että miten tämä on voinut mennä läpi. Ja varmaan juuri näin, ja ehkä sieltä verohallinnon näkökulmasta tilanne onkin näin. Et heille tällä ei ole suurempia merkityksiä yksittäiselle kansalaiselle, paitsi että ehkä nyt kävi niin, että aika moni joutuu maksamaan sitten loppuvuoden aika isoakin veroprosenttia, kun se on ollut alkuvuoden liian alhainen. Mutta kukaan ei ollut ottanut huomioon sitä veron saajapuolta, josta se kunta on kuitenkin se toinen ja valtio toinen. Ja tämä oli kyllä hämmentävää, koska se summa on joku 600 miljoonaa, joka nyt itse asiassa tulee sitten niin kuin kunnille myöhässä. Ja kun tiedetään, että kuntien talousarviot pitää nyt tehdä nyt tämän vuoden puolella, eikä siellä ole ihan täyttä luottamusta siihen, että tuleeko ne kaikki, vaikka niin kuin ajatus voisi olla, että ne tulee vain muutaman kuukauden myöhässä. Ja sitten sen takia me mietittiin myöskin ihan tämmöistä, että miten se kirjanpidollisesti voidaan niin kuin tähän järjestää. Mutta oletettavasti, kun tämä ansiotuloverojärjestelmä pysyy tästäkin eteenpäin, niin siitähän se pikkuhiljaa tasoittuu. Mutta nyt se vaan rysähti tähän samaan kohtaan
kun täältä kunnilta oli leikattu nämä yli 850 miljoonaa euroa rahaa. Joo, todella, kun tämä verotulojen rytmihäiriö, kun suuruudeltaan todella puhuttu 600 jopa 700 miljoonasta, mitä se tulee olemaan, niin aika moni halusi myös tiedustella tuolla kansalaispaneelin puolella sitä, että eiväthän nämä rahat ole nyt hävinneet. Että tässähän monesti tulee vähän sellainen olo, kun tätä keskustelua seuraa jälleen vaikkapa tiedotusvälineen varassa tai näin, niin että nyt kunnilta on hävinnyt 700 miljoonaa euroa, että missä ne rahat on, niin onko vaan kysymys siitä, että tämä on nyt vaan muutaman vuoden tämmöinen rytmihäiriö, että se sitten jollakin aikavälillä sieltä sitten normalisoituu. Kyllä joo, ja tätä keskustelua on käyty Verohallinnon kanssa, ja Verohallinnon versio on juuri tämä, että ei ne verotulot ole niin kuin vähenemässä, vaan että ne tulee nyt niin kuin aikataulullisesti myöhemmin kuin aikaisemmin. Tämä on hyvä tietää, koska monessa kunnassa varmaan, kun joko sitten, no tämän kuun aikana on pitänyt kuntaveroprosentit päättää, ja aika monessa kunnassa on myös budjettipäätöksiä tehty, ja sitten loput kunnat sitten tekevät päätökset ensi vuoden talousarvioistaan, että joulukuussa, että kun näiden asioiden kanssa varmasti painitaan kyllä monessa paikassa, että miten tässä uudessa tilanteessa nyt toimitaan, ja syksyllähän, kun tämä keskustelu oikeastaan alkoi, niin silloinhan jo kuntakentältä nousi vähän sellainen pelko, että no entäs nyt sitten, jos tämän verotulojen rytmihäiriön takia tehdään valtavan suuria negatiivisia tuloksia ja mennään sitten sinne kumulatiivisen alijäämän puolelle, niin joutuuko joku kunta sitten kriisikuntamenettelyyn näiden tietyllä tapaa valtion toimenpiteiden johdosta? Joo, tämä on käyty kyllä läpi, ja tästä syystä sinne ei mikään kunta, tai jos on joutumassa noin niin kuin pelkästään tilinpäätös tai muuten tietojen perusteella, niin se arvioidaan uudelleen, jos se johtuu tästä. Siellä jonkun verran sitä riskiä on. Mutta meillähän tällä hetkellä on muistaakseni 5 kuntaa tässä arviomenettelyssä. Niillä hälytysvaloilla on kyllä sitten paljon enemmän. Ja toisaalta pitää kyllä joskus ehkä ajatella niinkin päin, että jos on sellainen tilanne, että siellä kunnassa ei pärjätä, niin voisiko sinne sitten valtiovarainministeriön puolelta tulla joku sitten vähän apuun, koska eihän ole tarkoitus, että valtio rupeaa hoitaa sitä kuntaa, vaan että ne käydään yhdessä läpi. Mutta kyllä näin on sovittu, että kukaan ei tästä syystä joudu kriisikunnaksi, että verotulot tulee myöhässä. Tästä kriisikuntamenettelystä tuli itse asiassa kysymys liittyen siihen, että todella monessa kunnassa sitten, kun painitaan sekä tämän verotulokertymän kanssa, niin painitaan myös näiden sisäilmaongelmaisten kiinteistöjen kanssa. Ja sitten yleensähän on niin, että kun päätetään sitten vaikkapa purkaa tällainen sisäilmaongelmainen kiinteistö, joka varmasti monesti olisi on nimenomaan fiksumpi tapa kuin se, että sitten aletaan remontoimaan jo valmiiksi ongelmaista rakennusta, niin pelätään sitä, että sitten kun siitä rakennuksesta joudutaan tekemään ne poistot, että jos sitten tämän vuoksi joudutaankin sitten siihen, että alijäämä kasvaa ja sitten ollaan siellä alijäämän kattamisvelvollisuuden puolella, niin tuli kysymys siitä, että olisiko mahdollisuutta valtion toimenpiteen helpottaa jotenkin sitä, että jos on tämmöisiä ongelmakiinteistöjä, niin niiden purkamisella ja alaskirjauksella ei nyt ainakaan sitten vaikeuttaisi sitä kunnan taloudellista tilannetta, että siinä voisi olla jonkunnäköistä pidempää sitten aikaa tähän alijäämän kattamisvelvollisuuteen. Joo, tässä on varmaan niin kuin kahteen suuntaan tämä, että kun kunnathan pitkälti pystyy itse miettimään sen niin kuin poistojen aikataulun, että se on tietysti se ensimmäinen elementti. Ja sitten tähän alaskirjaukseen, niin sitä on käyty läpi, ja se on kyllä lievästi, tai siis todella ongelmainen siitä syystä, että kun meillä on kirjanpitolaki, johon se perustuu, ja siinä kohtaa se tulee myöskin niin kuin kuntien tasa-arvon näkökulmasta, että mitä sitten niillä kunnilla, joilla nämä kiinteistöt ja nämä asiat on pystytty hoitamaan. Ja että sitten valtio tulisi toisia kuntia vastaan, koska meillähän on kuitenkin tämä harkinnanvarainen tuki sitten niille kunnille. Tälläkin hetkellä ei ollut vuosikymmenet olemassa, jolla voidaan tukea niitä kuntia, joilla sitten tulee jotakin erityisiä ongelmia. Ja sen takia tämä ei ole nyt ainakaan ihan realistinen vaihto nopeasti tehdä tätä alaskirjausta. Semmoinen, mistä oli tässä yksi päivä keskustelua, oli sitten erikseen esimerkiksi purkuavustus tai joku muu tämmöinen menetelmä, joka olisi kertaluonteinen ja muuta, ja niitä varmaan selvitellään, että mitenkä niiden kanssa käy. No tämä
kuntien tulevaisuus niin ei varmastaan pelkästään ratkea sillä, että nostetaan vähän valtionosuuksia tai sitten tehdään täällä kriisikuntakriteereissä jonkunnäköisiä löysennyksiä tai näin, mutta kun nyt erilaisia selvityksiä on tämäkin hallitus käynnistänyt, niin mitkä on niitä keinoja, joilla sitten kunnat pystyvät huolehtimaan siitä, että heillä edelleen taloudellinen tilanne on sellainen, että pystytään myös nämä meille kaikille tärkeät hyvinvointipalvelut jatkossakin tuottamaan? Joo, tässähän ihan ensin pitää sanoa, että meillä on se selvitys, missä tulee kaikkien kuntien tilannekuva, niin se on tämän vuoden loppuun mennessä niin kuin tarkoitus valmistua, jossa siis käydään läpi kaikkien kuntien taloudellinen tilanne, mutta myöskin tämä niin kuin huoltosuhdekysymys, eli minkä ikäistä väestöä siellä on, miten tämä muuttaminen pois vai sinne kuntaan päin, miten elinkeinopoliittinen näkökulma, miten koulut, kaikki muut. Eli käydään semmoinen kokonaiskuva näistä kunnista. Tämä on niin kuin se ensimmäinen, jonka jälkeen tiedetään paremmin ne vastaukset sitten, että miten eri kunnille, koska eittämättä meillä on hyvin erilaisia kuntia, niin näitä voidaan tehdä. Toisena on kuntalaki, jossa mietitään, että voiko kunnat jotenkin nykyistä vielä paremmin tehdä yhdessä asioita, jolloin tämmöiset niin kuin yhtiöt, jotka on nyt ne mallit pääasiassa, eli perustetaan yhteinen yhtiö, niin se on helppo ratkaisu. Mutta olisiko meillä jotain muita asioita, että näitä palveluita voitaisiin tehdä? Ja sitten meillä hallitusohjelmassa lukee, että kannustetaan kuntia vapaaehtoisiin liitoksiin. Ja tähän me mietitään, että mitkä ne voisivat olla ne kannustimet. Paras hankkeessa meillä on muistikuva tai tieto siitä, että raha oli hyvä. Mutta kyllä voi olla, että sieltä löytyy muitakin semmoisia motivointikeinoja, että katsottaisiin, että on järkevämpi tuottaa niitä palveluita sitten kuntalaisille yhdessä. Ja yksi keino siihen on sitten se, että kunnat olisi myöskin niin kuin yksi kunta eikä useampi kunta. Nämä kuntaliitokset aina herättävät paljon totta kai keskustelua ja nyt oikeastaan viimeisimmät suuret kuntaliitosmääräthän nähtiin siellä 2013 alussa, että sitten ehkä sote-uudistuksen odottelu on jonkun verran laskenut näitä kuntaliitoshalukkuuksia ehkä sellaisellakin paikkakunnilla, joissa tarvetta todella olisi. Ja eräs henkilö tuolla kansalaispaneelin puolella kysyikin sitä, että millä päästäisiin siitä eteenpäin, ettei aina oltaisi niin rakastuneita näihin rajoihin, vaan että oltaisiin enemmän huolissaan näistä palveluista, joita yleensä kuntaliitoksilla sitten halutaan turvata, mutta jotenkin meidän päätöksentekijöiden silmissä aina ne kuntarajat on ne asiat, jotka sitten keskustelua herättävät. Tähän on erittäin hyvä ajattelu ja tähän suuntaan pitäisi mennä. Et sen jälkeen, kun niitä palveluita voidaan käyttää laajemmalla alueella, niin niillä kuntarajoilla ei varmaan sen jälkeen olekaan niin paljon merkitystä. Ja sen takia tämmöiset seudulliset ratkaisut on niitä varmaan, millä vain päästään niin kuin pikkuhiljaa näihin tämmöisiin niin kuin ajatteluihin, että se kunnan raja ei ole se määrittelevä. Ja sitten toisaalta pitää ajatella, että meillä on oikeasti aika rohkeitakin ratkaisuja. Kävin tuossa Lapissa joku päivä ja siellä kyllä tehdään vaikka yhteistyötä niin kuin norjalaisten kanssa. Että ei se nyt voi olla niin mahdotonta tehdä yhteisiä palveluita sen naapurikunnan kanssa, kun toiset tekee niin kuin naapurimaiden kanssa näitä yhteisiä palveluita. Mutta se on ihan totta ja vielä tuohon soteen, niin kun joskus ehkä viime kaudella erityisesti oli semmoinen olo jossakin kunnissa, että kun sote lähtee, niin se tilanne jotenkin helpottuu. Mutta kun katsoo sitä kuntien niin kun rahoituspohjaa niiden valtionosuuksien kannalta ja sieltä otetaan ne sote-valtionosuudet pois, joissa siis kriteerinä on tietysti asukasmäärä, sairastavuus, ikäkerroin ja muut. Ne otetaan pois ja sinne jää se valtionosuusmäärä, joka tulee siitä 0-15-vuotiaiden määrästä ja koulutuksen niin kuin turvaamisesta, niin voi vaan miettiä, että miten se niillä kunnilla sit tarkoittaa tulevaisuuteen, joilla oikeasti sitä ikääntyvää väestöä on paljon ja sitä, niin kuin sitä 0-15-vuotiaista aika vähän. Et ei niin kuin helpota ihan äkkiä tilanne, voi olla, että menee vielä vaikeammaksi. Eli sotellakaan ei pääse karkuun tätä tilannetta. No tässä oikeastaan kuntien tulevaisuuteen liittyy myös eräs toinen selvityshanke, mikä maan hallituksella on menossa ja se liittyy siihen, että voisiko tulevaisuudessa olla tilanne, että vähän erityyppisillä kunnilla olisi vähän erilaisia tehtäviä ja millä tavalla sitten tähän
nykyinen perustuslaki sitten taipuisi tähän. Ehkä se voi taustaksi sanoa, että Suomessahan on ollut aikaisemminkin tilanne, missä meillä on ollut tietyllä tapaa kunta- ja kaupunkilaki erikseen ja ollut vähän erilaista tehtäväkenttää. Ja miten tämä toimisi tulevaisuudessa, niin koska tämä selvitys sitten valmistuu? Se on kyllä valmistumassa nyt ihan tämän vuoden loppuun mennessä. Itse asiassa se taisi olla kyllä jo tähän joulukuun johonkin päivämäärään. Et tiedetään nyt ensimmäinen askel siitä, että onko tämä mahdollista meidän nykyisen perustuslain mukaan. Ja tämä huomio siitä, että meillähän on ollut näitä aikaisemminkin. Mun syntymäpaikka on Karhulan kauppala. Ja mun isä on syntynyt Kymin kunnassa. Ja meidän toinen tytär Kotkan kaupungissa. Ja joka niin kuin sukupolvi on ollut erilainen niin kuin kuntamuoto, osin kunnan tehtävät ja kunnan nimi. Ja et kyllä tämä on ollut niin kuin, ei nyt niin hirvittävän kauan sitten. Ja tässähän oliko se muutama kuukausi takaperin, kun Helsingin Sanomissa käytti termiä kevyt kunta. Vai oliko toimittajan keksimä, en muista, mutta siihen liittyen tuli kysymys, että minkälainen tämmöinen kevyt kunta sitten voisi olla? Joo, tämä oli kyllä toimittajan nimitys tälle mahdollisuudelle, että voiko meillä olla näitä erilaisia kuntia. Mutta se jää nyt pohdintavaksi sen jälkeen, kun me saadaan ensin se raportti, että onko tämä nykyisen perustuslain mukaan mahdollista, koska kuntien tasa-arvo ja kuntien itsehallinto on niin vahva Suomen perustuslaissa, mikä on erittäin hyvä. Että meillä oikeasti niin kuin kunnat saa päättää monista sellaisista asioista, mistä monen muun Euroopan maan kunta ei pysty päättämään. Esimerkiksi tämä järjestelee, että meillä niin kuin kunnalla on tämä kunnan verotusoikeus, niin on myöskin niin kuin velvollisuus näitä palveluita, niin koulutus ja tällä hetkellä sote-palveluita järjestää. Ja se on aika mun mielestä kunnioitettava. Ja sitten toisaalta kunta on voinut tähän mennessä ja toivottavasti tulevaisuudessakin hoitaa myöskin sitä elinvoimaisuutta ja elinkeinotoimintaa siltä osin, että kaavoitusmonopolit on kunnilla todella vahvat. Ja tämä on myöskin tavoitteena myöskin meidän puolueella, että näin tulee olemaan tulevaisuudessakin. Että se kunta oikeasti hallitsee sen alueen, joka on niin kuin sen rajojen sisäpuolella. Jollei sitten myöskin tehdä sen lisäksi näitä seudullisia kaavoja, mutta erityisesti se kunnan niin kuin itsehallinto liittyy siihen kaavoitukseen. Tässä itse asiassa kuntapuolelle liittyy myös tämä, että kun äsken tuossa omistajaohjauskeskustelussa puhuttiin paljon siitä, että jos täällä valtionyhtiöissä on vähän turbulenssia, niin samahan koskee hieman näitä kuntayhtiöitä, että kun kunnat omistavat paljon erilaisia yhtiöitä, jotka sitten toimivat eri aloilla ja keskustelua on nyt monella paikkakunnalla sitten tänäkin syksynä käyty, että miten ehkä tulevissa yhtiöissä sitten toimitaan, minkälaisilla työehdoilla tai siirretäänkö sitten kunnan nykyisestä toiminnasta jotain sitten perustettavia yhtiöjä ja niin edelleen. Ja että vaikka nyt vastaakaan viran puolesta kuntien yhtiöiden omistajaohjauksesta, mutta SDP aikaisemmin julkaisi tämmöisen käsikirjan sitten liittyen tähän niin kuin kuntaomistajuuteen, että minkälaisia omistajia kuntien pitäisi olla. Ja jos tässä moni valtuutettu, kun lähetystä katsoo ja vähän vinkkejä pyytää siihen, että minkälaista omistajapolitiikkaa kunnassa pitäisi tehdä, niin mitkä olisi, Sirpa, sun vinkit, parhaat vinkit siihen, että millä tavalla voitaisiin sellaista vastuullista omistajapolitiikkaa tehdä myös kunnissa? No, kun mun mielestä kannattaa todella kaivaa esille se, mikä me tehtiin silloin jossain kohtaa. Ja sitten toinen, mitä noin niin kuin ensin hallinnollisesti voi myöskin miettiä siellä kunnassa, että miten se konserniohjaus on oikeasti toteutettu. Et onko niin, että ne yhtiöt elää omaa elämäänsä ja sitten ne raportoivat tilinpäätökseen? Vai onko niin, että oikeasti kunnassa on aktiivista omistajaohjausta, eli se konsernijaosto siellä, mikä useimmissa kuitenkin on, niin määrittää niitä tavoitetiloja sinne myöskin yhtiöille päin. Ja toinen keskustelu, mikä tähän liittyy, on se, että kuinka paljon meillä valtuutetut, jotka sitten kuitenkin vastaa loppupelissä kunnan taloudesta, niin saa niistä yhtiöistä niin kuin tietoja. Ja tässä on keskustelu tälläkin hetkellä hallituksen ja hallitusohjelmankin mukaisesti, että voidaanko me vielä enemmän avata, ja oikeasti se on usein niin, että niitä ei vaan haluttu avata, niin niitä tietoja sinne kunnan päätöksentekijöille. Mutta ne kysymykset, mitkä liittyy tähän, että mikä se olisi se meidän näkemys, niin kyllähän se ensimmäinen tehtävä on tietysti se, että ne yhtiöt, kun perustetaan, niin ne perustetaan palvelemaan kuntalaisia. Se on niin kuin se ensimmäinen. Niitä pitää tuottaa se yhteiskunnalle tärkeä palvelu.
Toinen on tietysti se, että ne kilpailee, jos ne on yhtiömuotossa, niin reilusti. Ja siellä reilusti tarkoittaa työntekijöiden näkökulmasta reilusti, ne tarkoittaa, mikä muun muassa just tämä Arkea ja muut esimerkit on. Et tarkoittaa myöskin reilusti ympäristön näkökulmasta, eli tämä koko kestävän kehityksen paletti, että pitää olla niin kuin sosiaalisesti, taloudellisesti ja ekologisesti kestävällä pohjalla myöskin ne kuntien yhtiöt. Ja sen takia vähän samalla tavalla ajattelen myöskin kuin, niin kuin valtionyhtiöistä, että myöskin niiden verotiedot ja kaikki muut, ne pitää olla viimeisen päälle vastuullisia. Ja sen takia niin kuin se kuntien iso vastuu on siitä, että miten nämä yhtiöt toimii. Mutta että nämä kaikki elementit pitää olla siellä huomioituna. Ja se on aika haastavaakin joidenkin osalta. Tässä tähän kysymykseen vähän liittyy toinen kysymys siitä, että mikä on myös tulevaisuudessa näiden kuntaomisteisten yhtiöiden toimintaedellytykset. Että kun muistellaan viime vaalikautta, niin silloin Sipilän hallituksella oli vähän sellainen linja, että kaikkialla, missä kuntaomistainen yhtiö toimii, niin sen kuntaomistaisen yhtiön toimintaa pitää ajaa vähän ahtaammalle ja sitten taas antaa enemmän markkinoille valtaa. Tämä näkyy niin, kun jätehuoltoa, lainsäädäntöä uudistettiin tai vaikkapa kun hankintalakia uudistettiin ja niin edelleen, tai puhumattakaan sitten sote-uudistuksessa, missä kunnilta oltiin viemässä kokonaan pois se, että voitaisiin tuottaa palveluita, niin jos pitäisi kiteyttää, että mikä on Rinteen hallituksen linja tähän versus sitten Sipilän hallituksen linja, onko tässä linja muuttunut? No kyllä me muun muassa tähän hankintalakiin liittyen niin kirjoitettiin hyvin useita eri tavoitteita sinne niin kuin hallitusohjelmaan, jossa nämä kysymykset vastuullisuudesta ja siitä palveluiden tuottamisesta juuri tälle julkiselle puolelle on niin kuin ne ykkösjutut, ja se pitää olla mahdollista. Eli kyllä sillä on muuttunut, ja se meidän niin kuin arvostus, se on varmaan se iso kuva, mistä voi katsoa, että meidän arvostus koko julkista sektoria kohtaa, niin valtiota kuin kuntia kohtaa, niin meidän mielestä se ei ole mikään rasite, se ei ole byrokratiaa, se ei ole ylimääräistä hallintoa, vaan se on todella tärkeä. Se on se niin kuin ihan peruskallio sille, että koko yhteiskunta toimii. Et meillä on ihan riittävästi työntekijöitä siellä, meillä on riittävästi sitä osaamista siellä julkisen hallinnon puolella, koska se on se keino, millä me voidaan kuitenkin turvata myöskin ne ihmisten oikeusturva, mutta myöskin ihmisten palvelut, niin ettei tule sitä markkinaehtoista, jonka jälkeen taas sit joka tapauksessa kunta joutuisi esimerkiksi ottaa jonkun palvelun hoidettavakseen. Näitä valitettavia tapauksia tuntuu käyvän koko ajan. Ja sen takia sen kunnan pitää olla riittävän vahva, jotta se pystyy ne kaikki hoitamaan. Miten tässä ollaan käyty paljon läpi nyt näitä haasteita, jotka liittyy kuntien tulevaisuuteen ja toimintaedellytyksiin? Ja oikeastaan seuraavat valtakunnalliset vaalithan tulee olemaan vuonna 2021 sitten kuntavaalit. Niin mikä olisi sun viesti nyt henkilölle, joka tässä vaiheessa harkitsisi, että haluaisiko ehkä mahdollisesti lähteä kuntapäättäjäksi? Että tuleeko vähän tästä sellainen fiilis, että ei nyt missään nimessä kannata kyllä tohon leikkiin lähteä, että pelkkiä haasteita näköpiirissä. Että mitä kuntaministeri sanoisi kannustukseksi tällaisille henkilöille, ketkä sitten pohtii mahdollisesti sitä, että lähtisi vaaleissa ehdolle? Kyllä mun mielestä mä oon itse saanut olla parikymmentä vuotta ihan tuota pikaa. Ja kyllähän se on niin kuin erittäin hieno paikka olla mukana päättämässä niistä ihmisille tärkeistä, lähellä olevista asioista. Ja se on niin kuin, että jos jossakin pääsee konkreettisesti tekemään poliittisia päätöksiä, niin se on kuntapolitiikka. Siellä ne kohtaa ne ihmiset, ne palvelut joka päivä. Joka päivä ne ihmiset miettii, onko katuvalot päällä, onko tiet aurattu, onko koulu auki, missä meidän lähineuvola on, mikä on meidän vanhusten puolen tilanne, onko meillä terveysasemaa. Nämä kaikki on kansalaisille hyvin lähellä. Ja sen takia mä toivon, että meillä on runsaasti sosiaalidemokraatteja päättämässä näistä asioista, jotka on ihmisille niin kuin ihan ykkösluokan asioita. Tuleeko tähän mieleen, että mikä on sun paras muisto näitä, niiltä vuosilta, kun olet valtuutettuna nyt Kotkassa toiminut, että mikä jää semmoisena yhtenä asiana mieleen? Tai onko se edes sellaista mahdollista nimetä, että mikä jäisi vain yhtenä mieleen? Joo, asioita on paljon, mutta yksi syy, minkä takia mä olen kuntapolitiikassa ollut aktiivinen, oli lasten iltapäivätoiminta. Ja silloin sitä sain olla katsomassa niin kuin seurakunnan puolelta, järjestöjen puolelta ja kunnan puolelta. Ja kyllähän se oli hieno menestystarina, kun se kuntapuolella niin kuin lähti etenemään. Ja sitten siihen saatiin laki.
joka myöskin niin kuin auttaa sitten kuntia. Mä en usko, että, tai ehkä sitä lakia ei olisi sellaisena, jos ei sitä olisi ruvettu siellä kunnissa ja siellä alueella tekemään. Eli turvaamaan pienten lasten turvallinen iltapäivä koulun jälkeen. Ja nythän me ollaan tekemässä sitten vielä siihen Islannin mallia, jossa sitten tätä harrastamista voidaan sinne vielä lisätä. Eli kyllä nämä on sellaisia niin kuin edistysaskeleita, mitä on nyt ylpeänä demarina niin kuin voi viedä eteenpäin. Eli jos siellä joku pohtii sitä, että kannattaako lähteä kuntavaaleissa ehdolle, niin ilman muuta, että se meidän hyvinvointi pitkälti kuitenkin rakennetaan siellä lähellä niissä kunnissa, joten täältä kyllä kannustusta siihen tulee ja totta kai toivotaan, että lähdette SDP-ehdokkaaksi. Tässä meillä alkaa Sirpa haastattelutunti olemaan lopuillaan. Ensinnäkin valtavasti kiitoksia, että tänne saavuit. Ja sitten olisi oikeastaan tämä viimeinen kysymys, jota myös paljon kansalaispaneelista tuli. Ja se oli se, että kun tässä nyt eletään sitten vuoden viimeisiä hetkiä niin sanotusti, että kohta ollaan jo joulukuussa ensi viikolla, niin mitä ministeri toivoo joululahjaksi? Sitä, joka toivottavasti toteutuu, että me vietetään isolla porukalla joulua meillä kotona. Siihen liittyy siis omat lapset, heidän puolisot ja sitten molempien meidän vanhemmat, ehkä setiä, tätejä, siskoja, siskojen lapsia, veljen lapsia. Semmoisella porukalla. Se on mun harrastoivomus. Ja toivotaan todella, että siihen mennessä vähän tämä arki myös näissä tietyissä asioissa nyt helpottaa. Mutta erittäin paljon kiitoksia Sirpalle, kiitoksia kaikille seuraajille ja ministereiden haastattelutunnit jatkuvat sitten muutaman viikon kuluttua, kun 17. päivä joulukuuta on sitten täällä perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru tentattavana ja Kristallekin kysymyksiä jälleen pyydetään lähettämään kansalaispaneelin kautta, jonka toivottavasti nyt jokainen käy siellä älypuhelimeensa lataamassa tai sitten käyttää verkkosovellusta osoitteessa sdp.fi/kansalaispaneeli.fi. Näin. Oikein paljon kiitoksia Sirpalle. Tämä haastattelutunti oli tässä ja palataan jälleen näissä asioissa. Mukavaa loppusyksyä kaikille. Moi.